Paavan matkassa. Ja jos mä nyt pian paskaa puhun, niin eikö se jossain kempin lähellä jossain eteenpäin? Niin, Täällä on Paavo töissä. Joo, ei vaan. No miltäs nyt tuntuu tulla töihin? Siitä mikä ennenkin. Kilometrien takana. Kilometrejä takana aivan vitus. Ihan vitusti. 7,3. Missä se lukee ajo ilman korttia? Hei jätkä jäle ilman korttia! Juman perkele! Ei vaan. Tää on tämmönen näkövammais... Miten ne hei? Nythän tää menee ihan hullu. Jos on näkövammainen, miten se näkee tän? Ei kun se, et sä Hiplaa. koskee. Kitsope. Ja tässä on apukuski. Tomi Serttilä ottaa mallia, kuinka Paavo Kaahainen, siis anteeksi ajelee. Näihin kuviin ja tunnelmiin täältä. Mikä tää oli tää, mitä se ajaa?